Mun New Yorkin aikahan oli sit 1974-78, jolloin New Yorkissa oli tosi kova tanssibuumi meneillään. Et siellä tapahtui paljon. Se oli niin valtava se kokemus mennä sinne. Ja tavallaan tämä, mitä sanotaan, Spirit of the Cunningham Studio, jossa kaikki ihmiset hyväksytään sellaisina kuin ne on. Niiden kehot hyväksytään sellaisina kuin ne on. Myös hän oli aivan valtavan kiinnostunut, kun tuli joku, jolla oli aivan erityisen mallinen keho, koska se antaa aina uuden haasteen sitten siihen. Noi nyt onneksi, ja on ihanaa, että ne kävi siellä nyt, koska Cunningham Studiohan ei kauan enää ole. Ja se sama kokemus on ollut Sadulla ja Eskolla. Se valtava semmoinen syli. Mähän tarvin teknisiä tanssijoita. Mä tarvin tanssijoita, jotka osaa teknisesti tehdä, ja mä tarvin musikaalisia tanssijoita. Ainakin, vaikka mä käyttäisi musiikkiakaan, niin mä tarvin musikaalisia tanssijoita. Satu ja Esko mun mielestä energialtaan on tosi mielenkiintoisia. Ja sitä innostuu ihan eri tavalla nyt, kun on se, niin kuin se perusmateriaali, mutta sitten kun lähdetään improomaan ja vähän kokeilemaan, niin kuin mitä sieltä löytyy. Mm-hmm. Siinä niin kuin itsekin innostuu ihan eri tavalla niin kuin tutkimaan ja löytää sieltä niin kuin kaikki uusia juttuja. No mä oon itse asiassa aika innoissani nyt, koska mä oon niin pitkään tätä tehnyt päässäni. Niin se on mulle vapauttavaa päästä, niin kuin mä sanon, että mä syljen sen materiaalin tanssijoiden päälle. Sitten ne hieroo sen itseensä. Ja sitten sitä lähdetään työstämään. Se, että me saadaan olla täällä tässä oikeassa tilassa, on mulle hyvin tärkeää, koska nämä sienet, joita tulee olemaan 10-15 tässä tilassa, me ollaan pystytty kokeilemaan vähän niiden valaisemista ja sitä käyttöä, että ne mahdollisesti ehkä on myöskin soittimia. Mä oon tehnyt näitä vuodesta 2007 lähtien. Itse asiassa mä en edes muista, kuinka monta osaa tässä installaatiossa on tätä nykyään, kun tämä on ollut aika monessa muodossa esillä eri paikoissa. Ja totta kai on hauskaa, että tämä tulee nyt osaksi tästä tanssiteosta. No mun mielestä se, että on tehnyt pitkään 40 vuotta, niin se tavallaan se on niin mahtavaa, koska se tulee helpommaksi ja helpommaksi. Ja sitten tavallaan se, että tänä aikanahan tämä tanssitaide on Suomessa myöskin kehittynyt paljon. Prosessit kiinnostaa mua enemmän tällä hetkellä. Mä haluan ne prosessit aika pitkiksi. Ja sen takia mun harjoitusmetodiksi on muodostunutkin tämä, että me tehdään hirveän tiiviitä pläjäyksiä. Ja sitten tanssijat saa itsekseen olla sen materiaalin kanssa, ja sitten kun ne tulee takaisin, niin ne on itsekseen sen opetellut. Et mä en ole semmoinen auktoriteetti, jolle tehdään, vaan se tanssija hakee sitä materiaalia itsellensä. Ja sitten se taas vapauttaa mua ajattelemaan sitä muuta työryhmää, minkä kanssa mä työskentelen, niin kuin tässä kuvataiteilija, valosuunnittelija, pukusuunnittelija ja sellisti. Ullan kanssa työnteko on ensinnäkin se on monivaiheista. Eli alkuun Ulla näyttää eteen kaiken materiaalin ihan askel askeleelta ja me opiskellaan raakamateriaalia. Sittenhän se alkaa siitä muokkaantua, eli sitten se on niin kuin molemminpuolista puhelua, koreografiaa ja tanssijoiden kesken, että mihin sitä lähdetään viemään. Itse kun on myös kiinnostunut siitä samasta työtavasta, mitä Merse on tehnyt ja mitä kautta Ullakin kiinnostaa, niin meillä on tavallaan se yhtenevä siinä, että ehkä tavallaan asteen verran helpommin pääsee kiinni siihen, mitä Ulla hakee. Että pystyy niinku ehkä helpommin jotenkin löytämään sieltä niitä niinku yhtymäkohtia ja tavallaan puhutaan heti samoista asioista.